Okay, here we go. Good stop. Oh, and a jump. Otatko lisää? Hey, you're doing really well. Tuolla toisessa. Ota. Mitäs sit noituu? Oh yes, Moira, good job. Hyvä! Moira saa hienosti ilmankin. Otatko sä vähän huikkaa? Hyvä! Hey, Moira, Et sä tarvitse sitä? you're doing really well. So good, you don't need that anymore, do you? Tarvitse sitä, kun sä saat luistella. Sä saat luistella jo hienosti. Eiks vaan? En mä ota. No niin, sä voit... No. Hey, hey, Siirryt nyt. hey, hey, you're doing really well. You don't need it, do you? No, you don't. Näin tällainen. Okei, mutta se haittaisi vähän liutua, jos yrittää jarrua. Hienosti kaikki. Mitä? Käänny vaan kokonaan, että päästään liikkeelle. Hyvä, ensimmäinen on päässyt. Sitten katsotaan pääseekö muutkin. Käänny vaan. Vielä hyvä, seuraava pääs. Moira can't even play this game with ice skates off, never mind on. Mennään ilman. Et sä tarvitse sitä, Et sä tarvitse sitä, sä menet hienosti ilmankin. Kato se vaan siihen. Ja Se meni hienosti ilman, meni tosi hienosti. Sä osasit tosi hyvin, et sä tarvitse sitä telinettä. You don't need it. Et sä sitä tarvitse. Anna mennä vaan. Menet kuuntelee mitä tuolla sanotaan. Yeah. Sille kannattaa hankkia sellaiset luistimet, missä on kovempi kuin varsi. Joo. Woof. Nice move. Where you going? Nice. You got it. Isla's just crashed and burned. Aina he. Tästä sun olla tosta poikkiryhmästä. Ei se mitään oma. Oh, Moira. Hey, Maya. Moira doesn't even have her thing now. Hyvä Moira. Whoop. Good, Moira. Hei nyt pitää siirtyä Moikku. Tuuppa tänne päin. Moira. Moikku, tänne päin. Moira, siirrytte paikkaan nytte. Ota vähän. Moira, tänne päin. Hei Moikku. Nyt Moiralle tulee tän. Moira, hei te menette toiseen paikkaan Moikku. Moira is not listening. Moira, te siirrytte She's in her own group. Tänne noin. And she's up. Here goes. Wow. Hienosti. Oh, so graceful. Oh, yeah. Telinettä. Otatko sä tuon mukaan tonne päin? Hei, ota toi mukaan sinne. Voit olla ilmankin, mutta ota varmuutta tuossa. Et tarvitse, se on hyvä. Menet sinne keskelle Moikki. Oof. Tarvitseeko sä ton? Oh, Isla. Oof, Isla's down. Et oo keskelle, missä Ailakin on. Hyvä. Isla's moving now.
Moira's got it. Down. Anna mennä vaan. Onko lisää niitä? Moira's starting to get the balance. Oh. Here comes Isla behind the green giant. Moira's left her support behind. She's just gonna go freestyle. And here we go. Here comes Isla now. Get out the way! Moira's down again. Isla's doing it. Oh, she's turned. Oh, I see. The game is they've got to turn around the plastic markers. Moira, I don't know what she's doing. She's turning the other way back. Isla and Moira learning how to ice skate. Isla's got the pink helmet on, right in the middle, and Moira's waving. Hi! Isla's going backwards. Now here we go. Not much happening. Here we go. Here we go. Pitäisikö mennä takaperin? Isla's doing it. Moira. Good Moira.